Hyvää päivää, tervetuloa 2000 tilaajan spesiaalin pari. Mä olin jossakin edesvastuuttomassa mielentilassa muutama viikko sitten ja menin lupaamaan, että jos kanavalle tulee 2000 tilaajaa, niin mä tuun juoksemaan Cooperin ja no, nyt teitä on siellä ruudun toisella puolella 2000 ja mä oon sitten täällä Hiekkaharjun urheilupyhätössä niin juoksemassa Cooperin. En tiedä mitä tässä tulee. Mähän en ole juossut mitään vetoja tai mitään semmosia. Mä oon juossut jotakin 40-420 tasavauhtisia. Mä uskon, että mä pääsen 2900. Mutta mun Cooper-historia on semmonen, että mä oon tavasti juossut 3000 ja siinäpä se sitten. 3100 ehkä joskus. Että ei tässä niinkö hirveitä yllätyksiä varmaan nähdä. Mulla on semmonen fiilis, että tänään menee minimissään 2900 ja enintään 3020. Että 3000 me lähdetään kuitenkin tänään hakemaan. Ei ehkä näy sen ruudun toiselle puolelle, mutta täällä tuli vettä äsken ihan kiitettävästi. Toivottavasti nyt saadaan juostua tää ihan kuivissa olosuhteissa. Mitäpä tässä lässyttelemään? Ei muuta kuin Moilasta ykkösradalle ja lähdetään katsomaan, mikä on tämän päivän Cooper-kunto. Se on muuten tasan tarkkaan semmonen homma, että jos minä juoksen täällä, niin sinä saat kyllä kans käydä juoksemassa. Ja pistä sitten tuohon alas kommenttikenttä, että paljon juokset. Miten näkyy, kun tuolla junnut heittää keihästä. Ovat semmoisia metrin mittaisia, että hirveästi jää meikäläisen tuloksi. Joo. Kyllä mä noille vielä pärjään. Saat vielä harjoita. Taktiikka yksinkertaisella juoksee 48 sekunnin 200 mahdollisimman tasaisella nelosen vauhilla. 2 kilsaa pitäisi mennä. Ja sitten viimeinen ei ole varmasti nätinäköistä ja lapsille sopivaa, mutta sitten koitetaan vähän raasta. Jes, sitten mennään. Ja sitten mennään. Kolme viisi seitsemän eka. Ihan ok. Kahdeksan minuuttia. 2000. 10:22. Olihan tiukka. Kyllä paino alkuviikon kovempi lenkki tuossa. Ei mennyt niin herkästi sen nelosen vauhti. Mut hyvä, että sain pysymään ja pieni kiristys loppuu. Tossa oli 11.55 jotain sellaista. Niin mitä siinä nyt ehtiin 5-7 sekunnissa, niin 3010, 3020 tähän kaarteen niinkä.
No joo, en nyt tiedä. Sanotaan 3010, kyllä siinä sen verran meni. Rupes harvittaa tuossa juoksuaikana, että jos ei mene 3 tonnia, mä tuun uudestaan juoksemaan. Että sillain. Mutta ollaan tyytyväisiä. 3 tonnia kun menee, niin se on ihan... Silloin ollaan ihan hyvässä iskussa niin sanotusti. Olen tyytyväinen. Omalle tasolle se on hyvä tulos. Sitten ei muuta kuin... Sitten on sun vuoro suorittaa. Käväs ihan juoksemassa ja pistä tohon alle tulos. Ja... Miten on? Nyt on sitten Cooperin juostu. Iso kiitos sulle, että oot tilannut kanavan ja oot seurannut näitä hölmöilyjä. Mukava huomata, että siellä ruudun toisellakin puolella joku, että mä yksin höpötän tälle kameralle. Ja... Nyt on sitten sun vuoro mennä koittelemaan. Se on ihan mukava juosta. Pystyy vertaamaan. Ei sitä kenenkään muuhun tarvitse vertailla tuloksia. Kun vertaat siihen, mitä oot itse aikaisemmin juossut ja sillä, niin kivasti motivoi. Ja... Onhan näitä ihan mukava aina koittaa, vaikka se vähän pahalta aina välillä tuntuu tämä touhu. Mulla on tässä vielä lenkki kesken, niin mä jatkan juoksemista. Laitoin sadettakin päälle, niin loppu toi sataminenkin. Mehän sinäkin lenkille ja nähdään seuraavassa videossa. Morjens!